Rolf Ekrotöh on Suomen lupaavimpia muotisuunnittelijoita, jonka tie muodin pariin on ollut poikkeuksellisen Veerik S. Altin kanssa toteutettu yhteistymallisto tuo Ekrothin palkitun tyylin sinunkin ulottuvillesi. Kilt VT-kankaat kahisevat ja yleiskommentoi ihastuneena, kun mallit Sakari Ali esittelee ulkoiluvaatteista tunnetun Haltin uutta aluevaltausta, palkitun muotisuunnittelija Rolf Ekrothin kanssa toteutettua yhteistymallistoa. Wutang Sailing-niminen mallisto saapuu kauppoihin ensi syksyn, nimens mukaisesti se on inspiroitunut 1990-luvun rap-musiikista ja purjehdusmuodista. Esittely varten varattujen erikoisluomusten lisäksi mallistoon kuuluu esimerkiksi parkatakkeja, huppareita, pitökhihaisia puseroita, verkkareita ja untuvatakkeja, jollaisia on helppo kuvitella NGVNS-tyylitietoisten kaupunkilaisten PLL ei vain Helsingissä, vaan vaikkapa Lontoon ja New Yorkin kaltaisissa katumuodin mekoissa. Mallisto esiteltiin ensi kerran jo tammikuussa maailman merkityt WMSS-miesten muotitapahtumassa Pitti Uomossa Italian Firenzessä. Siellä Ekrotöh oli yksi 8 Guest Nation Finland-projektiin osallistuneista Suomen muotitoivoista. Kansainvälist huomiota Ekrotöh on saanut osakseen jo aiemminkin. Aalto-yliopiston kasvattija vuoden nuorisuunnittelija 2015 palkittiin vuonna 2016 arvostetulla Hyöresän muotifestivaalilla. Saman kunnian on saanut aiemmin esimerkiksi Satu Maaranen, joka nyt on aloittanut Marimekon P-suunnittelijana. Rolf Ekrotöh pokeriammattilaisesta ompelukurssille menestys muodin parissa on ollut jotain, mistä nuori Rolf Ekrotöh ei olisi osannut edes haaveilla. Olen suomenruotsalainen ja monet kaverini älyhtivät lukion jälkeen opiskelemaan hankenniin. Se ajatus ei kiehtonut minua yhtään, joten kuin protestiksi tein P-investoin ja älyhdin lukemaan sosiaalityttee. Ekrotöh muistelee nyt parin vuoden jälkeen Ekrotöh tajusi olevansa VRLL-alalla. HN ajautui erilaisiin myyntitihin, kunnes keksi pokerin. Suomessa alkoi 2000-luvun alussa pokeribuumi ja se vei Ekrothin mukanaan. Halusin olla hyvä jossain, kaverit valmistuivat LK-reiksi ja lakimiehiksi ja aloittivat uransa, ja min mietin mit tekisin. Yritin EP-toivoisesti saada pokeriunelmastani totta, Ekrotöh kertoo. Lopulta haave oli pakko haudata ja hyv niin, olin liian tunteellinen pokerin pelaajaksi, Ekrotöh virnist nyt. Sattumalta kaveri huomautti, että Ekrotöh on aina ollut kiinnostunut vaatteista, miksi HN ei siis kokeilisi muotia. Niin Ekrotöh päätyi ilmoittautumaan ompelukurssille aikuisopistoon, otin junan Vantaalle paikkaan, jossa en ollut koskaan ollutkaan, L9 kurssipaikan ostarin yläkerrasta ja huomasin, että huone oli T-ynän mummoja. Minuun iski pakokauhu, Ekrotöh kertaa, onneksi joku huusi perni, että oletko sin Rolf. Niin minun oli pakko JD. Seuraavien kuukausien ajan Ekrotöh oppi ompelun ja kaavoituksen perusteet vanhempien naisten Hell SS huomassa. Pehme lasku rankalle alalle, HN hymyilee, en edes tiennyt, kuka oli varsinainen opettaja, sillä he kaikki opettivat minua. Se oli kuin terapiaa, KYD juttelemassa ja kahvittelemassa N-iden mummojen kanssa ja ommella samalla vaatteita. Ekrotöh jatkoi opintojaan ompelijaksi ja pyrki sitten Aalto-yliopistoon opiskelemaan muotisuunnittelua, vaan päätyi vuodeksi opiskelemaan alaa Lahdessa. Toisella yrityt MLL-aallon ovet aukenivat ja samalla mahdollisuus menestykseen muodin parissa. Aallossa Ekrotöhälle ysimai S oman estetiikkansa urheilusta inspiroituneen katumuodin, joka juuri nyt on erityisen pinnalla. Miesten vaatteisiin erikoistuminen oli loogista, sillä Ekrotöh kokee suunnittelevansa vaatteita jonkinlaiselle versiolle itsestään. Rolf Ekrotöh X-Halti malliston tiedotteessa HN kertoo haluavansa luoda vaatteita, jotka nostavat kantajansa itsetuntoa, se on tavallaan syy, miksi tykkään vaatteista. Kun puen päälleni uuden vaatteen, niin oloni on VHN parempi ja itsevarmempi. Toivon, että joku muukin saisi saman tunteen suunnittelemistani vaatteista. Rolf Ekrotöh X-Halti Rolf Ekrotöh X-Halti Rolf Ekrotöh X-Halti Suomi Hype ei HY Dynnet tukea on tullut.